että tähän löytyy tämmösiä henkilöitä. Joo. Onko täällä ovi auki? Ei ole ovi auki. Emme varmaan sitten päässä käymään kanssa. Näitäpä käymään tällä meidän hienolla Subarulla mutka. Tämä on Ahkiomaantie 24-26 autopaikka, ei viereisen talo. Se on hienoa, että joillakin ihmisillä on omat elämät menneet tylsiksi, niin pitää muiden elämistä tehdä myös tämmöstä tylsää, että saa oma elämä jotakin viihdytettä. Kaveri tosiaan kävi tuossa talossa mutka, mutta sitten lähti käymään myös tuolla talossa mutkaan. Mutta tämän ihmisen mielestä, joka tämän lapun kirjoitti, niin ei saisi käydä missään muualla kuin tässä kyseisessä talossa. Joo. No, toisen omaisuuteen kajoaminen on rikos.